Tervehdys. Tällä kertaa olenkin saanut hyvin mielenkiintoisen vieraan tälle kanavalle. Eli me ollaan tietokirjailija Hannu Pelttari tässä ja häneltä on ilmestynyt tässä aivan hiljattain tämmöinen kirja kuin Lahjakkuuden lähteillä. Hannu Pelttari, mistä idea tällaiseen kirjaan Lahjakkuuden lähteillä? No kyllä se juuret on näissä mun aikaisemmissa kirjoissa ja ehkä siellä kaikkein selkeimmin se, että kun mä tein tästä Suomen ensimmäistä ammattivalmentaja Armas Valsteesta kirjan. Ja kun Valste pähki tämän urheilulahjakkuuden kanssa 20-luvulta 70-luvulle ja oli sitä mieltä, että ei sillä harjoituksella voi vaikuttaa kuin 25% niihin eroihin, mitä urheilujen välillä tulee. Ja sitten kun mä muutoinkin kirjoittanut niin urheiluteemoista, niin mä oon aina niin jollakin tavalla jäänyt mietityttämään tämä, että mistä aineksista se huippu-urheilija syntyy, että mikä on sen lahjakkuuden, harjoittelun, ympäristön merkitys, suhteellinen merkitys. Ja sitähän on tutkittu tosi paljon, eikä siihen ole mitään lopullista vastausta ollutkaan. Mutta tämä oli niin kuin se tausta, minkä takia mä halusin sitten löytää 10 suomalaista urheilijaa, joiden lapsuutta ja nuoruutta mä käyn heidän kanssaan läpi ja etsin, että mitä sieltä löytyy, että mikä oli se, mistä tähän niin kuin huippu-uralle ponnistettiin. Miten tässä nyt kirjassa on tosiaan nämä 10 urheilijaa, miten ne valikoitu? No ne valikoitu sillä tavalla, että mä keskustelin eräiden merkittävien suomalaisten urheiluvaikuttajien kanssa ja vähän niin kuin sondeerasin sitä, että keitä nyt pidettiin minkäkinlaisina lahjakkuuksina eri lajien parissa ja tietysti itse tunnen niin kuin paljon muutoinkin näitä urheilutarinoita. Ja sitten mä halusin tähän niin kuin aikajanaa. Nyt mulla on vanhin on Hilkka Riihivuori 50-luvun alusta, nuorin on Tomi Tuuha, joka on syntynyt 89, eli että siinä tullaan niin kuin, tämän ympäristökin kanssa päästään niin kuin 50 vuotta eteenpäin, 50-luvulta 2000-luvulle, koska se lahjakkuuden kehittymisympäristöthän on muuttunut tavattoman paljon. Ja sitten monilajisuus, on talvilajia, kesälajia, joukkuelajia, yksilölajia, eli Ari Paunonen, Hanna Teerijoki, Susanna Rahkamo, Petri Keskitalo, Jere Lehtinen, Joni Turunen, nyrkkeily, Hannu Manninen, Teemu Tainio, Tomi Tuuha. Niin se on varsin monipuolinen kattaus. Sulla oli 3 keskeistä teemaa ymmärtääkseni tässä, kun lähdit rakentamaan tätä kirjaa. Eli mitä nämä teemat olivat? Joo, mä en lähtenyt niin kuin vaan jututtamaan, että kertokaapas nyt sitten, että mitä te teitte, vaan mulla oli 3 tällaista ankkuria, joihin mä yritin sitoa näitä tarinoita. Ja yksi oli tämmöinen kanadalaisen István Balyn ikäkausimalli, jossa Baly on niin kuin jaksottanut sitä, että mitä lapsesta ennen 6 ikävuotta, sitten siitä 6-9-12, 12-15 ja siitä eteenpäin ikään kuin tulisi tehdä, jos haluaa urheilijaksi. Ja mä niin kun jäsensin sitä näiden tarinoita, että miten ne sopii tähän Balyn ikäkausimalliin. Toinen mulla oli sitten tämmöinen lahjakkuustutkija François Kanjeen lahjakkuuden katalyytit, joka on siis ihan tehty muita lahjakkuusasioita kuin urheilua varten, mutta siinä on niin kun, mitkä on tärkeitä sille lahjakkuuden edistämiselle on yleensä se, että siellä täytyy olla jotenkin tärkeitä henkilöitä, jotka myötä vaikuttaa siihen, sen fyysisen ympäristön täytyy olla sellainen, että se tukee sitä harrastamista. Sitten kun sitä lahjakkuutta alkaa ilmenä, niin sitä pitää vaalia jotenkin. Miten sitä vaalitaan? Sitten yleensä näihin lahjakkuuskeisseihin liittyy aina se, että on jotakin tärkeitä tapahtumia, jotka on semmoisia niin kuin kytköksiä, joista innostutaan ja motivoidutaan, tai tärkeitä esikuvia. Sanotaan, että Lasse Virén oli varmaan se useimmin mainittu esikuvan nimi täällä näiden henkilöiden kohdalla. Ja sitten sattuma. Semmoisia sattumia, joita ei useinkaan nähdä, että hetkinen, tässähän kävi tällainen sattuma, kuin vasta sitten jälkeenpäin voi huomata. Joskus se nyt tietysti voi olla, että sen huomaa hetikin, mutta monesti on vasta sitten, että vasta se aikaperspektiivi näyttää, että niin siinä olikin se sattuma. No esimerkiksi Tomi Tuuhalle niin kuin ikään kuin Helsinki rakensi voimistelutiloja ensin kisahalliin ja sitten liikuntamyllyyn, jotka ajoittu sen Tuuhan niin kuin siihen voimisteluuraan portaisiin just sopivasti.
ilman sitä, niin olisiko Tuuhasta tullut Euroopan mestari, että tiedä häntä. Eli voidaan ajatella sitten, että kunta rakentamalla näitä liikuntapalveluja voi edesauttaa lahjakkuuksien löytämistä. No joo, no, mutta että nykyään kyllä voi sanoa, että eipähän se meillä taida liikuntapaikoista olla kiinni, että kun mä tässä sattumalta, niin mulla on 3 lappilaisurheilijaa tässä joukossa, ja joka on niin kuin älytön yliedustus suhteessa väestöön. Ja Rovaniemellähän oli 90-luvulla aivan valtava lahjakkuuskeskittymä. No tänä päivänä siellä on paljon paremmat puitteet kuin oli 20-30 vuotta sitten. Mutta missä on rovaniemeläiset olympiavoittajat ja maailmanmestarit tänä päivänä? No itse asiassa tämä sama ongelma varmaan meillä on koko suomalaisessa urheilussa. Kun tässä oli nämä 10 urheilijaa, niin löytyykö sieltä sitten sulle jotain sellaista niin kuin yllättävää tämmöistä niin kuin yhteistä tekijää näillä kaikilla? Sä mainitsit näitä jo äsken. Joo, no kyllä se vanhempien ja perheen merkitys, niin kyllähän se on kaikilla ollut tärkeä. Joillakin se on ollut ihan supertärkeä, mutta on se ollut vähintään tukeva kaikilla. Ehkä Hanna Teerijoella, joka oli tämmöinen älytön monilahjakkuus palloilijana 6 lajissa, eri lajissa Suomea edustanut maaottelussa, niin hänellä isä pikkasen jarrutteli sitä ja siinä oli myös tämä uskontotausta niin kuin vähän siinä jarruttamassa, mutta sillä oli sitten 4 isoveljää, jotka veti häntä mukanaan. Niin kuin. Ja usein nämä on sellaisia, ja monissa tapauksissa on tämä, että ollaan sisarussarjassa siellä jälkipäässä, että ne vanhemmat sisarukset vetää mukanaan ja nämä menee sitten nämä talentit ohi. Eli tavallaan tulee Hannu Manninen, mutta siinä on sisko Pirjo Manninen. Niin ja vielä selvemmin Kari Manninen. Pirjohan oli nuorempi kuin Hannu on nuorempi, mutta Kari oli 2 vuotta vanhempi, mutta siinä ei mennyt kauan, kun Hannu pyyhälsi ohi Karista ja Kari kuitenkin harjoitteli enemmän kuin Hannu silloin. Onko tästä niin vedettävä johtopäätös, että hän harjoittelikin liikaa? Ei ole. Tässä niin tämä lahjakkuuden lähteellä vielä, niin kun mennään sitten ihan nuoriin ja lapsiin, niin kuinka meidän pitäisi niin kuin lähteä, nähdään joku lahjakas nuori. Lähdetäänkö me 14-vuotiaana vai 8-vuotiaana niitä viemään eteenpäin? Miten sä näet sen? No, jos lapsi on 6-vuotiaana ylipainoinen ja kömpelö, niin siitä on aika pitkä matka muuttua huippu-urheilijaksi sitten aikuisenakaan. Eli kyllä se, niin kuin se luontainen liikkuminen ihan pienestä pitäen on näillä kaikilla semmoinen yhdistävä tekijä. Kaikillahan ei sellaista himoa ja hinkua siihen liikkumiseen ole. Mutta niillä, joilla on, niin älkää nyt hyvän ihme jarrutelko sitä, vaan rohkaiskaa siihen. Mutta että siinä pitäisi olla tämmöinen niin kuin leikkipainotteisuus leikin ehdoilla. Niin kuin Bally sanoo siitä 6-9 ikävuotiaasta, että se on niin kuin fundamental vaihe, sanaleikki fun. Et siellä on se leikin niin kuin ensisijaisuus. Mutta sen sijaan nämä minun kirjatalenttiesimerkit on ollut yleensä paljon kilpailullisempia kuin tuo Balymalli. Mutta siinäkin on se poikkeus, että nämä äärimmäisten taitolajien harrastajat, Susanna Rahkamo ja Tomi Tuuha, niin ei ne ole ollut ollenkaan sillä tavalla kilpailullisia, koska siinä sä joudut niin kuin kilpailemaan sen oman kroppas kanssa ja haastamaan sitä, et niinkään niitä muita vastaan. Mutta sen sijaan nämä kaikki muut on ollut erittäin paljon kilpailullisempia kuin mitä tämä yleinen malli, joka on tarkoitettu tavalliselle eikä poikkeuslahjakkuuksille, niin suosittelee. No tässä sitten varmaan, kun näitä urheilijoita kävit läpi keskusteluun, niin olisiko sieltä esiin jotain virheitä, joita he niin kuin oman uransa aikana tekivät? Kukaan ei huomaa eikä näe nyt, niin kuin, kun mullahan oli niin kuin myös se idea, että nämä kaikkien ura pitää olla takana, jotta niillä on niin kuin perspektiiviä arvioida sitä, että mitä tuli tehtyä ja miten tuli tehtyä, niin kukaan ei oikeastaan sinne 14-15-vuotiaaksi asti, niin kaikki toteaa, että ei mitään muuttaisi. On sitten niitä, jotka ei muuttaisi koko uransa aikaa, että kaikki meni niin kuin ihan niin kuin putkeen noin urheilullisesti koko uran aikana. Mutta sitten on, kyllä sen voi sanoa, että nämä äärimmäiset teholajit, niin kyllä niissä se niin kuin sen sopivan oikean harjoittelun, itselle sopivan harjoittelun löytäminen on vaikeaa. Kyllä yleisurheilu tässä osoittautui niin kuin problemaattisimmaksi. Ja sitten kun tähän sattui 2 aivan poikkeuksellista talenttia, Ari Paunonen ja Petri Kesketalo, jotka
joiden on harjoitus tarttu tavattoman niin kuin herkästi, niin tuota sen sopivan harjoittelun löytäminen sitten niin kuin koko uraa ajatellen, niin se ei sitten sillä tavalla onnistunutkaan kuin mitä se varhainen talenttius olisi niin kuin vihjannut. Tässä ihan en malta olla kysymättä sitä, että nyt tässä Ari Paunosesta joku meni pieleen loppupeleissä, niin kävikö oikeastaan ilmi sulle siinä, että mikä? No kyllä, se varmaan Ari sen itsekin näin sanoi. No Arilla ei ollut kovin hyvä valmentaja onni, ja hän oli oikeastaan tässä suhteessa poikkeusjoukossa. Ja sitten toisekseen, niin kyllähän niin kuin itse nyt arvioi, että liian kovilla tehoilla tuli liian varhain harjoitelta. Ja sielläkin on sitten sellainen sattuma, että Arihan oli niin kuin Suomen parhaita juniorihiihtäjiä myös ja kilpaili Harri Kirvesniemen kanssa vaikka missä lajeissa ja sitten hiihdossa ja juoksussa nuorena ja jopa aikuisena he juoksivat kilpaa. Niin kävi sillä tavalla, että tuli tämä muovisuksi ja tuli huono lumitalvi. Niin Arilla jäi niin kuin hiihto siitä harjoitusohjelmasta pois ja sanoi, että se oli huono juttu. Että hän olisi jatkanut sitä hiihtoa niin kuin enemmän siinä rinnalla, mutta kun se olisi pitänyt satsata muovisukseen ja näin päin pois, niin se oli luultavasti huono asia Arin juoksijauraan kannalta. Se, että tästä tulee vaan mieleen, mulla on sellainen asia kuin Harri Kirvesniemi, jonka otit äsken esille, niin mä olen joskus kysynyt, että kenen suomalaisen maailmanmestarin 5 000 ennätys, oliko se 13.53 tai jotain? 58 tai no, joka tapauksessa, niin eli Harri Kirvesniemi hiihtäjänä ajoissa alle 14 minuuttia. Joo, kyllä. Tavallaan tämä monipuolisuus tulee siinäkin esiin. Joo, ja se monipuolisuus, nämä kaikki, jotka mulla on tässä mukana, Tomi Tuuhalla ei ollut sitä monipuolisuutta oikeastaan muuta kautta, se tuli ennen muuta sitä määrää, tuli sitten sillä pikkulapsena Linnanmäellä. Siellä se on temmeltänyt kaikissa laitteissa niin, että isän on pitänyt kantaa se kotiin sieltä. Mutta nämä muut on semmoisen ympäristön lapsia, että siellä ei ole ollut mitään ruutuja muuta kuin televisio. Ja on ollut, niin kuin isät on rakentanut niin kuin harrastusmahdollisuuksia kotiin, jos niitä ei ole ollut muutoin. Et kaikki on yleensä ollut lähellä ja ne on harrastaneet tavattoman monipuolisesti liikkumista, urheilemista. Teemu Tainiolla oli joskus 5 eri lajin harjoitukset samana päivänä. Ja näin päin pois. Voi sanoa, että nyt ei tänä päivänä, ei, tämä yhteiskunta on sillä tavalla rakentunut, että tämmöiseen monipuolisuuteen ei kyllä juurikaan pystytä. Sitä ei luontaisesti saa aikaiseksi sellaista temmeltämistä, mitä aiemmin on, mitä se luontainen elämä ikään kuin on mukanaan tuonut ja se ympäristö ikään kuin on sitä suosinut ja kutsunut siihen, niin sitä ei samalla tavalla enää näytä olevan. No kun olet tosiaan näitä kuunnellut, ja nyt tuleekin mieleen tulevaisuus. Miten suomalaisen huippu-urheilun tulevaisuus sitten, kun niin, peilätään no, mitä äsken sanoit? Minua ehkä enemmän huolettaa suomalaisen kansan niin kuin tulevaisuus, että pysyykö se työkykyisenä, jos se tuijottaa lapsesta asti näitä ruutuja, eikä se jaksa juosta eikä liikkua ollenkaan, ei se pysty tekemään töitäkään. Niin eli että se on se minusta se isompi juttu, mutta sen ikään kuin kylkiäinen on totta kai tämä, että huonommat eväät on niin kuin näitä huippu-urheilupolkuja rakentaa. Ja tietysti sitten se, että kun tämä urheilutalenttiushan hyvin harvoin on mitenkään lajiin niin kuin spesifistä. Tässä on monta näistä kirjan esimerkkeistä semmoisia, että niistä olisi voinut tulla monen muunkin lajin huippu kuin minkä ne sitten valitsivat. Ja tästähän käydään koko ajan lajien välillä kilpailua, että mitkä lajit ne talentit saa pitää. Ja sehän on ihan niin kuin tämmöinen matemaattinen tosiasia, että suuret lajithan siinä voittaa. Missä on paljon niin kuin kilpailujen harrastajia, niin sinnehän niitä eniten menee. Ja pienet lajit niin kuin jää sitten, niin kuin, niihin voi sitten vahingossa joku supertalentti jäädä, mutta että noin ihan suurina lukuina, niin näin se menee. Jääkiekko ja jalkapallo, niistä varmaan niin kuin Suomessa suurimman osan vie.
Jalkapallo on kuitenkin se laji, joka, siis täällä on niinku muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, kaikki oli harjoittanut jalkapalloa. Jalkapallon aloittamiskynnys on erittäin niinku matala, se on erittäin monipuolista ja tarjoaa niinku hyvää pohjaa ja tukea vaikka mihin lajiin. Jääkiekko on sitten jo niinku korkeamman kynnyksen laji aloittaa, mutta totta kai harrastusmäärät jääkiekossa on, siellä on paljon, paljon harrastajia ja sinne menee paljon lahjakkuuksia, mutta että urheiluahan sekin on, että se on tämmöinen arvostuskysymys, että miten siihen suhtautuu, että onko se hyvä vai huono, mutta menestyshän on ollut huimaa. Tuossa vielä palataan hetkeksi tuohon kirjaan, niin nouseeko sulle vielä tästä niin kuin tämän kirjan tekemiseen ja kirjassa niin kuin esille nousseisiin asioihin joku asia mieleen? No 10 000 tuntia ja 10 vuotta. Sehän oli mulla se yksi ankkuri, jota mä sitten etsin, että kuinka paljon nämä harjoitteli, kun ne tulivat huipulle. Että onko tällä 10 000 tunnin hokemalla mitään, onko siinä mitään järkeä? No ei siinä ole. Ja siinä ei ole järkeä sen takia, että kukaan ei pysty jälkikäteen sitä sanomaan, että paljonko on oikeasti harjoiteltu, mikä siitä on ollut semmoista sen mallin tarkoittamaa määrätietoista deliberate practicea. Ja sitten eri lajien välillä se harjoittelun intensiteetti on aivan erilaista, että tunti on, se on omenia ja appelsiina ja eri lajeissa. Mutta että näissä äärimmäisissä taitolajeissa, jotka pitää aloittaa varhain ja niissä pitää niin kuin viettää saleilla, halleissa paljon aikaa, niin Susanna Rahkamon ja Tomi Tuuhan kohdalla se 10 000 tuntia pitää aika kohtuudella paikkansa. Mutta kaikki muut lajit, niin siellä on Ari Paunonen 3500 tuntia, ehkä Hilkka Riihivuori 4000 tuntia, Hannu Manninen 5-6000 tuntia, kun oli maailmankapin osakilpailuvoittaja, ja oliko Jere Lehtisellä 4-5000 tuntia, kun oli sitten jo NHL:ssä ja näin päin pois. Mutta ja niin kuin nykytutkimukset sanoo, että jos susta on tullakseen huippu, niin se on ehkä se on se 4-6000 tuntia. Jos sä tarvit 10 000 tuntia, niin susta ei koskaan huippua tulekaan. Aika jännä juttu. Toisaalta mä olen itse ajatellut sitä, että se on 7 vuotta. No se on hyvä. Se on hyvä. Hyvä ajatus. Se pitää sisällään sen 7 vuotta, mutta et ole heti, mutta ehkä 7 vuoden päästä. Joo. Ja jos et ole 7 vuoden päästä, niin voit olla ehkä 10 vuoden päästä. Joo, mutta tokihan niitä on sitten, on hyvin, onhan näitä, jos se tavallaan semmoinen huippu-uraa vasta aloitetaan jossain parikymppisenä. Et jos on luotu semmoista hyvää monipuolista pohjaa, niin Susanna Rahkamolla ja Hanna Teerijoilla tietyllä tavalla semmoiset uudet urat lähtivät vasta parikymppinä liikkeelle. No nyt meillä on tuolla Robert Helenius ottelemassa tänään kaveria vastaan, joka aloitti nyrkkeilyn parikymppisenä. Joo, vähän pelottaa Heleniuksen puolesta. Tosiaankin tämä lahjakkuuden lähteellä nyt on tämän syksyn tällainen, voisiko sanoa, että meille tarkoitettu kirja, ja kannattaa varmaan lukea sellaisten henkilöiden, jotka on kiinnostuneet, miten tullaan huipulle, ainakin näiden 10 urheilijan kautta. Aina sitten tällaiseen niin kuin haastatteluun, niin täytyy aina loppuun kysyä, että mitäs sitten tulevaisuudessa sulla, mikä on seuraava projekti? No ei mulla nyt ole mä oon ihan tarkoituksella nyt jättänyt, että jos on tullakseen, niin tulkoon, mutta nyt en ole vielä aloittanut uutta projektia. Niin ettei ole vielä sellaista. Joo, mutta mä olen niin kuin tämän jälkilämmöissä nyt tyytyväinen. Tällainen podcast-video saatiin tällä kertaa aikaiseksi, ja jos tykkäsit tästä, niin pistä vaikka kommenttia tähän kommenttikenttään, ja seuraavalla videolla meillä on taas varmaan aivan uudenlaiset videot. Ei muuta kuin pysy kanavalla. Moikka!